Moi. Mä maalivahti just sanonut. You ready? Let's go! 10% luck, 20% skill, 15% concentrated power of will, 5% pleasure, 50% pain, and 100% reason to remember the name. He doesn't need his name up in lights, he just wants to be... Voittaminen on se iso juttu, mutta... kasvanut semmoiseksi kilpailuiksi, että ehkä nuorempana niin pelkäs vähän niin käydä kilpailuja. Ehkä jossain osassa vaan niin tykkäs reenistä enemmän kuin peleistä, kun otti liikaa painetta niistä peleistä. Mutta niin kuin nykyään just joka vuosi niin enemmän rakastaa sitä niin kilpailua ja sitä, että just semmoinen, että on kasvanut enemmän semmoiseksi kilpailuiksi. Justus pystyy pelaamaan hyvällä tasolla ja hän on tehnyt siihen monta vuotta töitä perustan luomiseksi. Kyllähän Kärpissä maalivahin paikkaa vaaditaan vähän erilaisia ominaisuuksia kuin jossakin semmoisessa joukossa, joka ei ole niin menestynyt. Että ihan vaatimustaso on kova ja laukauksia ei välttämättä tule hirveän määrää, mutta sitten siitäkin tärkeämpi, että pystyy torjumaan sitten semmoisia tärkeitä laukauksia. Eli pelituntuma ei pysy välttämättä aina joka pelissä ihan koko aikaa. Henkistä valmiutta keskittyä ja tehdä voittavia torjuntoja ja semmoinen perusvarmuus pitää olla korkealla tasolla. Hyvä. Pelaa siellä ja oikein mua ei ehdisesti kiinnosta mitään muuta ajattelee, että jos menee jotakin maaleja ja joku sanoo jotakin, niin mua oikeastaan kiinnosta, että saa ajatella miten haluaa. Joku helppo menee ja sitten naureskelee sille ja katsotaan sen taululta läpi ja jos menee sitten vähän vaikeampi, niin en tiedä. Yleensä ehkä enemmän vituttaa ne vaikeimmat vaan tänne helpot, että helpot vähän niin kuin naurattaa ja ne vaikeimmat sitten niin jotakin haluaa sitä toistaa sinne kiinni. Ekana on tuo U20 kulta, mutta sitten tietenkin liigan mestaruus olisi tosi hienoa. Ja sitä en liigaa pyöstä, totta kai sen haluaisi voittaa, mutta vielä aika kaukaisia unelmia. Se vaatii niin kuin, tosi paljon töitä ja olla oikeassa paikassa oikeaan aikaan. Ja sitten tuurekin se totta kai sitten vaatii, että semmoisia pystyy saavuttamaan. Sitä polkua ei varmaan tulla silottelemaan, niin kuin sitä ei ole siloteltu tähänkään mennessä, vaan hän on niin kuin omalla työllään sen raivannut tuon aseman, missä hän nyt on. Ja tietää, että se kilpailu vaan kovenee ja pitää olla tosi kärsivällinen ja tehdä jatkuvasti töitä. Se vaan sitten on se tilanne mikä vaan, että ei pääse pelaamaan, niin pitää tehdä töitä ja pääset pelaamaan, pitää tehdä töitä, pelaat hyvin. Täytyy tehdä töitä ja sama systeemi pitää vaan tehdä niin kuin jatkuvasti ja jatkuvasti. Annosen idolista, edellisestä isokokoisesta kempeleläisestä jääkiekkoilijasta, tuli huippumaalivahti vasta 26 vuoden iässä. Nyt 37-vuotias Pekka Rinne pelaa edelleen NHL:n huipulla. Annosen tie, se on vasta alussa. Mutta jos kaikki osuu kohdalleen, saattaa Kempeleestä tulla jälleen yksi huippuvahti. Ennen kuin jatketaan Justus Annusesta lisää, niin aika esitellään illan viralliset valvojat Ismo Lehkonen ja Pekka Saravo. Kiitos. Onko tänään tiukka linja vai voiko ottaa vähän löysin ranteen? Pelottaa. Tämä voi lähteä näpeistä aika nopeeseenkin tahtiin. Niin on, juuri näin. Lupaus on annettu. No niin, Peksi. Mitkä asiat sun mielestä on tehnyt, jos puhutaan ja palataan Justus Annuseen, mikä on tehnyt hänestä tämän syksyn puhutuimman maalivahdin liigassa? No tietysti helppo vastaus on se, että se ennätys, minkä hän lokakuulla jo tehtaili. Nyt pelannut vissiin 8 vai 9 peliä, jotain kuitenkin hyvin pienen määrän otteluita ja sitten tekee tämmöisen nollaputki ennätyksen tuohon noin, niin onhan se aivan huikea saavutus. Ja tietysti se, että ainakin täytyy sanoa, että mulle allekirjoittaneelle niin iso positiivinen yllätys. Vähän ajattelin ennen kautta, että saattaako olla Kärppien ainoa kysymysmerkki pikkusen tuo maalivahtiosastolla, mutta siinä taas todistin itteni vaan tyhmäksi ja jälleen kerran väärälle. Ja on tosi positiivinen homma, että on pystynyt yllättämään näin. No Ismo Lehkonen, Kärppien maalivahtivalmentaja, tuossa äskenkin nähty Ari Hilli. Hän on käsitellyt, hänen käsistä on lähtenyt aika monta mestari maalivahtia, Niklas Bäckström, Pekka Rinne, Tuomas Iiratarkki, Tomi Karhunen, Jussi Rynnäs ja nyt tietenkin Justus Annusta käsitellään parhaillaan. Millaisena sä näet Hillin roolin tuossa Kärppien joukkueessa ennen kaikkea maalivahdille? No jo kaikki muistettava, että nuo pojat tuli raakileita, kun se oli Hillille tuli. Eli kyllähän, niin ei ole varmaan sattumaa, että sieltä niin, on lähdetty. Et kyllähän nyt puhutaan kiistatta ihan gurusta, joka on oman alansa yksi maailman parhaimpia. Ja toi raakileista tekeminen
huippumaalivahtia, niin se ei ihan tapahdu päivästä. Ensinnäkin se pohjatyö, mitä näihin on ekaksi tehty ennen kuin poika tulee hillin eteen, niin se on varmaan ollut todella mittava. Ja sitten kun näistä jokaisesta ei ole leivottu samanlaista tallaajaa niin sanotusti. Ei olla meitä samalla muotoilla. Ei olla, vaan saa pyrkinyt löytää jokaiselle sen ominaisen tavan pelata laadukasta jääkiekkoa. Niin siinä on vaatinut valtavan pohjatyö. Sitten on pala palalta lähdetty rakentamaan henkisesti ja fyysisesti, teknisesti sellaista mokkea, että sillä on helppo ja hyvä pelata A++-peliä illasta toiseen. Ja kun tuota listaa katsoo, niin kyllä toi on huikea. Että joku voi muu koittaa tehdä perässä ja veikkaan, ettei edes puoleen väliin pääse, vaikka kui yrittäisi. Ja Justus Annunen kertoo tuon haastattelun aikana myös siitä, että viime kausi hänelle oli vielä vaikea. Hänelle todettiin muun muassa ylikunto ja sen seurauksena hän sanoi, että hän oppi kuuntelemaan kroppaansa. Milloin kannattaa treenata, milloin kannattaa levätä. Ja kyllä hänestä välittyi ainakin mulle sellainen erittäin vaativa maalivahdin alku. Ennen kaikkea se itsekriittisyys oli korkealla tasolla. Ika, kun sä mietit, että paineet varmasti on valtavat. Sä oot puolen Suomen joukkueen Kärppien maalilla aika yksin, vaikka hieno viisikko siinä edessä onkin. Silti teki tämän ennätyksen. Mitä se kertoo sulle 19-vuotiaan maalivahdin mielentilasta? Tämä voisi sanoa melkein, että mitä nuorempi on, niin tunteet tuntuisi siltä, että uusi sukupolvi tulee tuolta, niin ne on täysin pelottomia kavereita. Mutta kun nyt on kysymys maalivahdin tontista, sä oot yksilöurheilija siellä ja sä joudut kantamaan koko joukkueen paineet, koko kaupungin paineet ja nyt joulukuun lopulla, kun alkaa 20, niin koko valtakunnan paineet, niin toihan on todella kova tontti. Ja mä en voi edes kuvitella, tai vähän voin haistella sitä, miltä tuntuu olla Justus Annusen isä ja äiti. Niin. Se on maailman karmein tontti olla katsomassa, kun oma poika pelaa. Et sitä me niin kuin normaali ihmiset, vaikka me pelaatkin ja kaikki, jotka urheilee, niin tuo maalivahdin tontti on niin erikoinen tontti kuin olla ja voi. Se vaatii ihan oikeasti, sun täytyy olla päästää ihan poikkeuksellinen kaveri. Ja sen takia esimerkiksi tätä, mikä hilli täällä on, niin se vaatii todella kovan psykologisen taidon kehittää niin, että sä pystyt siirtämään kaikki valtakunnan paineet tonne ja keskittyy vaan ja olennaisesti siihen yhteen kiekkoon koko aika kerrallaan. Tapahtuu pelissä mitä tahansa, niin heität sen roskakoriin ja taas uudestaan menee. Ja nuoreksi pojaksi, niin hän on jo todella hyvällä tiedä, että toivon mukaan hän pystyy pitämään läpi uransa tämän pelottomuuden. Jatketaan Annusesta lisää. Minkälainen ominaisuuksiltaan hän on maalivahtina? Tuomas Nyholm, ota sä kiinni tästä. Justus Annusen torjuntatyöskentely pohjautuu kahteen keskeiseen peruspilariin. Toinen on fyysinen koko ja toinen on koon mukanaan tuomat tasapaino ja harmonia torjuntatyöskentelyssä. Kuten kuvasta näkee, 193 senttiä luistimet päälle. Se tarjoaa hyvät puitteet pelata prosenttikiekkoa, peittää kulmia ja olla semmoinen maalivahti, jolle torjunnat näyttää helpoilta. Hyvin usein kun Annunen torjuu, kiekko tulee suoraan logoon, hallitusti yläkroppaan, perhosasennossa. Ei tarvitse tehdä mitään erityisliikkeitä, olla reaktiivinen. Annunen haluaa välttää semmoista meritähtijääkiekkoa ja semmoista lumienkelisätkiä, jossa joudutaan reagoimaan odottamattomalla tavalla pelitilanteisiin. Mutta U20-kisoissa juuri tuollaista jääkiekkoa on todennäköisesti tarjolla. Annunen on saanut Kärpissä tottua pelaamaan maan parhaiten organisoidun, harmonisimman, nimivahvimman ja selkeimmän puolustuksen takana. Lähes jokaisessa tilanteessa Annunen tietää, mitä luvassa on, miten kukakin reagoi, mistä laukaukset tulevat ja mihin kiekkoa voi ohjata. Se on todella herkullinen paikka olla nuori maalivahti, joka vielä kasvattaa osaamispankkia huipputasolla. Mutta U20-kisoissa, vaikka nuorten miesten lätkä ei ole enää mitään hurlumhei-hokia, siinä on edelleen tämmöinen arvaamattomuuden logiikka ja Annunen joutuu väistämättä pelaamaan reaktiivisempaa jääkiekkoa U20-kisoissa. Tämä on hieno testi Annuselle itselleen. Me nähdään laajemmalla katsannolla se, että minkälaisia elementtejä hänestä löytyy, tuleeko tiikeriloikkaa, tuleeko vähän erikoisempaa erikoisveiviä sieltä torjuntapankista, kun se on välttämätöntä. Tämä on meille erinomainen paikka katsoa, millainen maalivahti Justus Annunen tulee lopulta olemaan ja NHL-miehet tarkkailee, kyllä se on myös aivan selvää. Seuraavaksi tässä lähetyksessä ääneen pääsee toinen U20-sankari, mutta puhutaan puolustajasta. Lassi Thompson, hän on Vaasassa Ilveksen paidassa tänään.